asuntovaunua, joka on pyörälle tarkoitettu. Siis ihan hillittömän siisti. Tästä nyt lähtee liikkeelle. Elikkä meillä on tänään Upikaara esittelyssä ja tämähän on tämmönen sähköavusteisella polkupyörällä tarkoitettu vedettävä asuntovaunu. Oisitko uskonut, että ikinä löydät itseäsi katsomassa asuntovaunua, joka on pyörälle tarkoitettu? Siis ihan hillittömän siisti. Pyöränä on ollut nyt vetona tämmönen Leader Foxin, että saa Vantaan siemenkoneelta, joka on itse asiassa tosi ystävällisesti lähtenyt sponsoroimaan myös Upin Kaaraa. Vantaan siemenkone ei valmista näitä, mutta he on sponsoroineet tämän yrityksen starttia. Mulle, kun mä itse tuon makaan tuolla sisällä, niin se on riittävän pitkä. Mulla jää semmonen about 10 senttiä päästä ja 15 senttiä jaloista. Mä oon about 175 siinä paikkeilla. Eli varmaan vähän pidempikin kaveri mahtuu sinne. Tää kiinnitysmekanismi on aika siisti. Eli tää on niinku ihan tarkoitettu näihin tämmösiin sähköpyörällä vedettäviin vetokoukkuihin. Eli tää on niinku periaatteessa mini vetokoukku, mikä on noissa siis autoissa. Näitä saa niinku, josta on varmaan alankomaista todennäköisesti, niin tää on vähän niinku modifioitu versio siitä. Upi on periaatteessa nyt tehnyt tähän melkeinpä kaiken ihan itse. Mielestäni yksi siisteimmistä jutuista, mitä se on keksinyt tänne, niin on nämä jalat. Nämä on hyvä muistaa siis näissä asuntovaunuissa, eli tarvii olla kuitenkin jonkinlaiset jalat niinku näihin. Katsotaan, saanko tän. Eli vedetään auki. Noin, niin se menee sisään. Tää kupin leveys on suhteellisen laaja, niin myös vähän pehmeämmässäkin maastossa toimii. Tää on helpompi tehdä kahden kerran toinen kävi kuvaa samaan aikaan. Näiden avulla tähän saa tosi hyvän tämmösen laajan kontaktipinnan, koska tossa on kuitenkin renkaat tuolla. Ja nää toimii enemmän tasapainottamaan sitä, ettei se sit lähde minnekään keikkumaan. Renkaista puheen ollen, se on 16 tuuman tommoset kevyt alumiini vanteella varustettu. Nämä on vähän niinku moporenkaat periaatteessa. Suhteellisen paksu rengas. Ja se todellakin jaksaa kantaa tän koko asuntovaunun painon. Tällähän on painoa nyt tänne valtiarallaan 78 kiloa. Se voi kuulostaa itse asiassa aika paljolta, mutta ottaen huomioon, mä oon vetänyt mun sähköpyörillä jotain semmoista melkein 300 kilon painosta perävaunua. Joten siihen suhteutettuna tää on tosi kevyt. Mutta jos sulla on tämmönen perussähköavusteinen pyörä, niin se on aika optimaali. Ei varmaan hirveästi enempää paino haluu, että tolla isket maksimiavustuksen päälle, sit sä jaksat vetää sitä vielä silleen niinku ihan mielellään, eikä se tuu mitenkään älyttömän raskaaksi. Tässä on tää sivuprofiili, auttaa jo aika paljon ilmanvastuksessa, että se ei ole semmonen ihan suora kaide. Ja sitten kans täällä alhaalla on vähän tämmönen pyöreä kaari tohon, niin se heti ilmavirta menee tosi paljon mukavemmin sinne. Ja täältä näkyy kans, että nääkin reunat on. Tää oli muuten itse asiassa yksi juttu, mitä mä en olisikin miettinyt, niin on se, että toi peräpää tuommoisessa kulmassa, niin jos tulee, että sä menet esimerkiksi jossain töyssystä ylös, niin tää ei ikinä osu maahan sitten. Ja tai sit jos sä siirtelet tätä itekseen, niin sä voit vähän kallistaa sitä alaspäin, niin tässä jää semmonen tosi kiva tila, että se ei niin kuin osu mihinkään. Niin tähän on tämmöstä tosi asuntovaunumaista pintaa, eli siis tämähän on ihan alumiinilevyä tästä, ja sitten on maalattu siihen pinnalle. Mä itse tykkään henkilökohtaisesti tosi paljon tästä luukista, varsinkin se näyttää tosi siistiltä. Et se näyttää ihan kuin se olisi aito asuntovaunu periaatteessa, mutta se on vaan niinku miniversio siitä. Noi kaaret näissä, nämä on semmosia asioita, mitä ei välttämättä aina huomaa, niin on justin, että nämä kaaret on hyvä olla vähän niin kuin enemmän ulkopuolelle. Kuten näkyy, niin se rengas menee tuonne sisäpuolelle. Niin ei ravat lennä sit niin kuin ihan pitkin poikin näitä. Ja tässäkin on tätä samaa kivaa alumiinipintaa. Mitä Upi tuossa sanoi, niin silloin oli, se halusi nimenomaan tähän sitä avoimuutta. Kun täällä on ikkunoita ihan hirveästi. Tuossa on ikkuna sit on siinä ovessa ja molemmilla puolilla tässä. Ja sitten on vielä tuossa takana on
tämmönen ikkuna. Et, varsinkin niinku siihen, näin pieneen tilaan tulee tosi paljon niinku semmoista avoimuutta heti, kun saadaan sitä valoa sinne sisään. Ja siellä on valkoinen tekstuuri sisällä. Joidenkin mielestä tämmönen valkoinen ulkopinta ei välttämättä ole niin kaunis, mutta mun mielestä se sopii. Ja jos on kesäkuuma, niin ihan oikeesti et halua mitään muuta kuin valkoista siihen ulkopinnalle. Sitten me löytyy täältä ulkoota aurinkopaneelit. Meillä on yhteensä 100 wattia wattin edistä aurinkopaneelitehoa, joten niitä pystyy latailemaan. Jos sulla teknisesti olisi toinen akku, tai sun sähköpyörää pystyy lataa samaan aikaan, niin periaatteessa noilla sä pystyisit lataa ihan samaan aikaan. Laitat sinne yhden akun latautumaan, ja sit kun toi on tyhjä, niin sit sä voit vaan vaihtaa ne. Eli periaatteessa tuohon mahtuu vielä 50 wattia lisää aurinkokapasiteettia, niin sit se olisi kokonaisuudessaan 150 wattia. Ja jos sä ajat niin just jossain, kun aurinko on kuumimmillaan, niin sä voit saada ihan helposti niin kuin todella paljon lisää rangea. Mennään tuonne sisään. Voidaan ihmetellä tuota, noita valoja ja muut kohti lisää. Että tässä on tämmönen ovi. Ja mä oon nyt kaatanut tän sänkymuotoonsa nytten. Pituuttahan täällä on todella mukavasti. Mä en oo mikään hirveän pitkä, mutta jos katsotaan, mulle jää niinku varmaan 10 senttiä päästä. Ja vielä tota melkein 20 senttiä jaloista, niin tässä on kyllä tosi kivasti tilaa. Patja itse asiassa oikeesti yllättävän mukava. Tilaa leveydeltähän tässä oli se 90 senttiä, niin tämähän on kyllä todella mukava. Voidaan näyttää teille, että sit kun tää nostetaan ylös, niin tuolla on semmoinen pieni tuohon törröttävä pala. Ja silloin kun tän nostetaan ylös, niin se noin napsahtaa ja se pitää sen, sillä voimallansa sen paikallaan. Ja täältä löytyy kans tämmönen jousi, joka auttaa sit tossa taittamisessa. Opi on aika käytännöllinen mies, voisin sanoa. Niin siltä se keksi laittaa tähän tämmösen pöydänkin vielä. Eli nostetaan tarpeeksi ylöspäin, niin siihen tulee tommonen kätevä pöytälisä. Noin. Tässä on sen verran tilaa, että tuohon mahtuisi läppäri esimerkiksi. Tai sitten jos esimerkiksi on kokkailu jotain, niin sit voisi syödä tässä samalla. Ja tää on kuitenkin sen verran hyvin kestää tässä, että tähän voi niinku nojaa oikein kunnolla. Ja samaan aikaan kun sä istut tossa, niin sit sulla on mukavat maisemat, mitä sä voit katsoa tosta etuikkunasta. Meiltä löytyy vähän niinku roskista tästä edestä. Hyvin karavaanalla maiseen tyyliinsä. Mennään kokonaan sisälle. Laitetaan ovi kiinni, ei häiritä muuta. Tää oli ihana hiljasta täällä sisällä. Ja meiltä löytyy seiniltä tämmöstä valkoista kuviointia. Onks tää vähän niinku tämmöstä koivutyyppistä, maalattua valkoista koivutyylistä seinää. Se tuo tähän semmoista aika avoimuutta tilaan, koska kun kaikki pinnat on valkoisia ja sulla on paljon ikkunoita, niin tästä tilasta itsestään tulee tosi laaja. Mä toivon, että tää näkyy tässä kameralla, kuinka isolta tää tuntuu tää tila. Ulko-ota päin näyttää merkittävästi pienemmältä, mitä tää oikeesti on. Käydään kaikki sisäjutut läpi tässä samalla. Nyt kun me ollaan tässä ehkä normaalissa asennossa, missä sä yleensä tän asuntovaunun kanssa toimit, niin sulta löytyy tästä heti justin tää pöytä. Sä saat sen helposti vedettyä itsellesi näin. Ja jos sä haluut, sä voit kokkailla tässä jotain tai luke kirjaa ja muuta semmoista. Et sulla on tässä tämmönen mukavan mentävä aukko, että se ei tunnu, että pöytä on liian lähellä tai mitään, mutta kuitenkin sopivan lähellä, että sä voit siinä kirjoitella jotain, jos se siltä tuntuu. Ja mä ehdottomasti tykkään tästä ikkunasta ainakin tosi paljon. Ja tää on helppo saada sisään, varsin kahdella kädellä, jos et käytä kameraa. Upi laittaa tänne reunalle tämmöstä valkoista paksua köyttä, ja siellä sisällä menee kaikki johdot. Joten tää ei niinku oikein näytä niin tavallaan likaselta. Koska jos siellä olisi kaikki johdot menis tossa, niin se näyttäis vähän halvemmalta. Mä tykkään heti tämmöisestä tyylitellystä muodosta, että tossa menee toi valo. Ja tossa on tosiaan toi valokytkin, sen saa tossa noin, ja se jatkuu tonne asti. Että tää on niinku silleen saatu nätisti tavarat piiloon. Sitten on vähän semmoista juttua, mikä enemmän mua
kiehtoo varsinkin, eli noin aurinkopaneelit ne latailee tossa. Ja tässä näkyy, että nyt on akuvaraus on 12,9 volttia. Ja tässä on kaksi tämmöistä USB-porttiakin. Ja tähän teoriassa olisi helposti mahdollisuus saada semmonen, jos laittaisi inverterin, niin sit sä voisit ladata sitä sun sähköpyörän akkua samaan aikaan. Joten aika kätevä. Upi oli myös laittanut tänne tämmösen pienen peilin, jos haluat vähän kaunistautua tai muuten. Ja sitten pari koukkua, jos haluat laittaa takkia tai muuta semmoista siihen roikkumaan. Meillä löytyy täältä tämmönen ilmastointiaukko. Ja tässä on, thank god, on verkko. Ja sä tosiaan saat tän sit kiinni vedettyä, jos tulee kylmiä öitä tai muuta semmoista. Tää on hyvin kiinni kätevä. Ja ventilaationa siis on tämä ja toi. Eli tässä vähän on semmoista kiertokulkua, että ilma vaihtuu. Näkyyköhän se tuossa, niin tuollakin on tommoset filterit. Niin ei tuu mitään hyppysiä tai muita semmosia sieltä läpi. Käännetään tänne päin. Meillä on verhot jokaisella ikkunalla. Tähän Upi sanoi, että se laittaisi semmosen vähän tummennetun niin kuin peilipinnan, että ei näe tänne päin, mutta näkee ulospäin. Niin on yksityisyyttä kuitenkin. Kivat verhot, nää liikkuu silleen helposti, ei oo mitenkään töks. Joskus on karavaanareissa on semmoset todella ärsyttävät. Mä en tiedä miksi ne on niin ärsyttävät, mutta jostain syystä ne on. Että ne niinku jää aina jumiin. Eipä jää nää. Sitten täällä ylhäällä löytyy hyvän kokoinen boksi. Ja siellä on tosi niin kuin oikeasti näkyy, kuinka paljon tilaa tänne mahtuu. Tänne mahtuu ainakin viikon vaatteet ihan helposti ja kaikkea kuivamuonaa ja semmoista. Niin ei mitään ongelmia pitäisi olla säilytyksen kannalta. Ja teoriassa olisi munkin mielestä mahdollista laittaa tavallaan toinen tälle puolelle, jos niin kuin haluaisi sitten alkaa modailemaan tämmöistä. Ja sitten meiltä löytyy tää pattia. Todella mukavan pehmeä. Tää on aika paksu. Se onkohan tää jotain 10 senttiä paksu. Tos kun makoilin hetken, niin ainakin tuntui tosi pehmeältä. Itselleni ainakin sopiva. Ja mitä tää pitää allaan, niin on tosi paljon säilytystilaa. Tää on helpompi saada kahdella kädellä auki, mutta kyllä se yhdelläkin kädellä aukeaa. Täältä sitten löytyy iso säilytystila. Tähän pakettiin itse asiassa kuuluu tää retkikeitin. Ja tässä siis tällä hetkellä on 12 volttia 16 amperituntia lithium-ion akkukapasiteettia. Ja niissä tulevissa malleissa tulee olemaan yksi tämmönen akku, joka on sitten taas 12 volttia 18 amperituntia. Ja sekin on lithium-ion akku. Sillä pystyis keittelemään sitten vaikka kahvia ja jotain muutakin semmoista. Pakettiin myös kuuluu tää pieni jääkaappi. Eli jos sä ottaisit tän, lähtisit kidin kanssa jonnekin reissulle, niin tänne mahtuu paljon tavaraa mukaan. Tässä on onneksi on tämmönen jousi, kaasujousi, joka pitää tuota pystyssä, niin ei tarvi sen kanssa temppuilla. Se on onneksi kiva jäykkäkin, niin joutuu vähän siitä painamaan alaspäin, että se menee noin. Ja se napsahtaa sinne, kun sinne nöydymi magneetti, joka sitten kanssa pitää siitä kiinni. Tämmönen hyvän kokoinen jääkaappi. Siellä meillä on voita ja makkaraa. Mahtuisi myös pepsiä sinne. Vähän vedettiin tuossa grillailtiin ja tuolla retkikeittimellä ja silleen. Tää on tosi hiljainen. Pientä hurinaa pitää, mutta sitä tuskin huomaa edes, jos täällä yhtään pidempää on. Mitäs vielä mä haluaisin sanoa tästä sisätilasta, niin on tää avaruus. En mä osaa selittää tätä sen paremmin, mutta tää tuntuu niin paljon avarammalta, mitä tää ulkopuolelta ehkä voi näyttää. Sitten meillä on lattiassa tämmönen periaatteessa muovimatto, joka on aavistuksen pehmeä. Ja mun mielestä on aika hyvä vaihtoehto jollekin, mitä muuta sitten jotain kovamuovia tai muuta, niin tässä vähän tulee semmoista, että jos sä oot paljon jaloin tossa, niin se antaa semmoista pientä pehmeyttä. Tää on helppo niin pitää puhtaana. Jollain rätillä vaan pystyt vetää tosta, niin ehdottomat bonukset siitä. Ja tää on muuten tämmönen tosi karavaanarityyppinen. Mennään tuohon ulos vielä, mä selitän teille noista valoista, mitkä tosiaan tulee tän aurinkopaneelin voimalla. Ulkona vähän viileä. Eli me löytyi valot tuolta edestä ja sitten meillä oli takana ne kans valot. Ja ne kaikki toimii tuolla aurinkokennojen voimalla. Jos tämmöisenään katsotaan tätä, niin tällähän on hintaa 8 500 €. Semmosen nyt voi tilata Upilta. Sillä on nyt kaksi valmiina
joten mun mielestä kannattaa toimia nopeasti, koska seuraaviin voi saattaa mennä hetki aikaa, että ne valmistuu sitten. Mulla oli ideana, että mä otan tän testiin nytten no semmoiseksi viikon lopuksi. Katsotaan vähän tän käytännöllisyyttä ja kaikkea muuta läpi. Joten jos on ehdottomasti kiinnostaa nähdä lisää tämän tyyppisiä videoita, niin jätä tykkäys ja kommentti alas, että mitä kaikkea tällä pitäisi tehdä. Mä itse asiassa itse tilasin Upilta nytten vähän custom version, joten niitä ei tuu myyntiin, mutta hyvin omaan tarkoitukseen. Siinä on sähkömopolla vedetään tämmöstä minikaravaanerivaunua. Mut joo, ei siinä mitään. Palaillaan karavaaneritunnelmissa seuraavassa videossa. Se oli tällä kertaa siinä. Nähdään seuraavassa.